käynyt täällä Seiskan bilediskossa tänään, niin minkälainen meininki täällä on nyt? Ja aivan mahtavat bilet. Täällä on niinku ykköslehti on jälleen kerran niinku saanut koko ykkösjengin tänne paikan päälle. Täällä on varmaan 1000 ihmistä ja ihan hillittömät bilet. 1-2 mä heitän keikan ja sitten alkaa bilet. Biletet on aamuun saakka. Täällä roiskuu skumpaa ja vähän muutakin. Minkälaiset on hyvät bileet? No tää ainakin näyttää siltä, että tää kehittyy niinku tosi hienoksi. Tää aivan tää niinku, tää popkellari on aivan niinku upea tota luomus kaikin puolin. Tää on todella erikoinen hieno paikka. Täällä on eri osastoja, ihmisillä on kaikenlaista ja tää niinku aistii sen, että täällä on kaikilla hauskaa, erittäin hyvät bileet, että Seiskaan jälleen kerran number one! Aivan. Ja sä oot ihan kivasti mun polvella. Ihanaa, tää on vähän legendaarista. Tämmönen normaalisti ihan tälle. Mutta miten naisrintamalla menee? No en oikeesti nyt ihan hirveesti voi kommentoida siihen, mutta mä lupaan kommentoida sulle sit joku kerta. Ihanaa. Pidetään vähän aikaa se salaisuutena. Niin se kannattaakin. Niin, olen vapaa. Sä esiinnyt bileristelyllä huhtikuussa. Joo, niin mikä, pääsiäisenä. Joo, miten laivayleisö eroaa maayleisöstä? No mun mielestä on tuotu niinku kauhean lähelle sitä, että tossa kun mä kiertelin tämän paikan ja mietin ja kattelin, niin mun mielestä tää on niinku sellainen laiva, joka ei ui. Että ollaan niinku kuivilla, siis ei olla kuivilla siltä vaan kaikkihan dokaataan, niin kuin mä sanoin, että skumppa roiskuu bileissä ja vähän muutakin. Mutta tää on samalla tavalla monipuolinen juttu kuin laiva. Ja voi olla, että monelle ihmiselle on ehkä helpompi kynnys tulla tänne bilettämään. Että sit pääsee himaan vähän aikaisemmin ja muuta, mutta kyllä nämä Seiskan bileristeilytkin on, mä oon yhden kerran vaan ollut, mutta aivan huikeeta. Nämä on parhaita keikkoja, mitä mä tiedän. BB Aso on taas täällä. Ja sä oot ihan paras toimittaja. BB Aso on taas täällä, näin hyppääköhän sun kanssa lavalle? Kyllä, ehdottomasti. Me just äsken Ason kanssa sovittiin, niin monta kertaa kun Ason kanssa ollaan oltu samoissa paikoissa keikolla, niin vedetään Sinä vain -biisi aina duettona. Koska Aso on tehnyt niin jumalattoman niin kuin duunin tämän Sinä vain -biisin kanssa ja kaikki. Ja siis toiseksi hän on aivan loistava kaveri. Mikä sun biiseistä on se, mikä sytyttää yleisön? No varmaan just tää Sinä vain on sellainen, niin kuin, että kun se on nyt otettu häälauluksi ja sitten on tehty bileversiot näitä justiin niin kuin yökerhoja varten ja kaikki, siinä on monipuolisuutta. Se on varmaan se, niin kuin, se biisi, mikä on joskus julkaistu oikeana ajankohtana, se on päässyt oikeanlaiseen valoon. Et, kyllähän näitä biisejä on tehty monta sataa, mutta varmaan se on se, mikä sitten on ehkä suomalaisten sydämissä eniten. Laulatteko paljon karaokea? Laulan, muun muassa kotona. Okei, mikä on semmonen sun favorite biisi? Ei oikeastaan mitään favorite biisejä. No sanotaan nyt esimerkiksi, että Aikuinen nainen on sellainen, mitä mä laulan mielellä. Mä laulan tänään täälläkin sen. Okei, täytyy joo, vaan katsoa sen. Sit mä meinaan laulaa Bye Bye Baby myöskin. Loistavaa, että mitä keikan jälkeen tapahtuu? Keikan jälkeen on bileet, niin kuin mä sanoin, että biletetään. Täällä on aivan mahtavaa jengi, täällä on kaikki, niin kuin, täällä on kaikki ykköstyypit, niin kuin pitää ollakin. Hyvät bileet tulee.